Hei! Pohjois-Suomen elinvoimakeskuksen ensimmäinen tienpidon ja liikenteen katsaus on valmistunut. Elinvoimakeskukset aloittivatkin toimintansa siis tämän vuoden alusta. Valtakunnallinen liikennejärjestelmäsuunnitelma Liikenne 12 on valmistunut ja se on parhaillaan eduskunnan käsittelyssä. Suunnitelma on tarkoitus hyväksyä kevään aikana. Päällystyksiä tämän kesän aikana toteutetaan alueellamme noin 270 kilometrin matkalla. Se on hieman vähempi kuin viime vuonna. Siltahankkeita saamme liikkeelle muun muassa Pyhäjärvellä ja Utajärvellä. MAL-hankkeita toteutetaan Oulun seudulla entisen malliin. Lisäksi meillä alueella toteutetaan liittymäjärjestelyjä ja jalankulku- ja pyöräilyväyliä muun muassa Sotkamossa, Pyhäjärvellä ja Alavieskassa. Hailuodon kiinteä yhteyshanke etenee Väyläviraston vetämänä vauhdikkaasti ja kiinteä yhteys valmistuukin tämän vuoden syksyllä. Käykähän tutustumaan katsaukseen.